siihen vastaamisessa. Ja tässä on sitten tämä toinen puoli, se tekoäly. Joo. Ja sä oot sanonut, että tekoäly ei pysty vastata tähän kysymykseen. Niin. Miksi tekoäly ei pysty vastaamaan tähän kysymykseen ja mihin tekoäly pystyy vastaamaan? Niin. Eli miksei se pysty? No niin kuin tajuut, niin tavallaan, jos me mietitään, nyt puhutaan datasta, niin eihän tekoälyllä, LLMillä tai generatiivisella LLMillä, eihän niillä ole esitetty, että sulla olisi joku case, että täällä on ihminen vaikka Pertti ja Pertin tilanne on nyt tämä ja mitä Pertti tekee seuraavaksi, mitä Pertin kannattaisi juuri nyt tehdä, niin eihän tekoälyn lähdeaineistossa esimerkiksi tämä kysymys juuri koskaan näy, saati sitten siihen optimaaliset vastaukset. Eli mä joskus onnistun käyttämään tekoälyä sillä, että mä sanon sille, että käytä biomimetiikkaa. Ja silloin mä saan ihan hyvin parempia vastauksia tähän kysymykseen. Mutta lähtökohtaisesti sillä ei ole minkäännäköistä dataa. Luonnossa kun sä katsot sitä koivua, niin sä tiedät varmuudella, että tämä koivu on vastannut tähän todella viisaasti, koska muuten se ei olisi enää hengissä. Eikö? Se olisi kuollut. 50 miljoonasta koivusta vaan yksi selviää hengissä tyyliin, tai vieläkin isompi tämä